Poen ja Arvi Savolainen. Siinäpä sitä. Paketti. Mm. Ja vaikka pääsiäinen on ohi, niin tämä seuraava on pakko nähdä kuulemma. Niin kova tarve oli nimittäin tällä miehellä päästä lentämään pääsiäisnoitana, että herra kilautti kaverilleen, joka sattui omistamaan kaivinkoneen. Niinpä kaksikko puki noidalle turvavaliaat, jonka jälkeen mies laitettiin roikkumaan nostoliinoilla kaivurin nokkaan. Ei kun menoksi, ja menohan yltyi hetkittäin, niin kuin näette, melkoisen kovaksi. Ja kyllä, luutahan siinä pilkistää hameen helman alta. Eiks niin? Mitä mieltä olit luudasta? Hmm. Jätämme nyt tilaa Mika Saukkuselle ja sanomme näkemiin. Näkemiin.